missäs meidän save on? Epe ja Arska. Salainen juttu päällä taas, mä katson. Kohtahan se selviää. Missä vitussa mä edes oltiin tässä pelissä? En minä muista. Jossain vitun metissä ja tatteja ja... siihen. Ja sit siellä oli se joku questi, että mä lähdin huoraamaan itteeni ja sit mä en saanut mun itämeet takas, että sitä questia ei kannata sitten tehdä. Koska Jorma juoksi jonnekin vitu huoneeseen ja paska semmosen laatikon. Siihen laatikkoon niinku normaalisti spavnaisin sun itämeet takas, mutta sitä laatikkoa ei ole siellä, niin älä ota sitä questia. Jaha. Olin vaan silleen alastamaan se, ja ei tavara. Reilu peli. Loading Sisiel. Assign characters. Elanar oli suunnia. Saa ton Janin hahmon. Joo. Maagin. Tatti taikuri. Mulla on joku witchcrafti, minkä mä niin kuin mietin, että mä voisin olla vähän semmonen niin kuin Death Knightin tyylinen, että mä summonaan ja kaikkea jotain vitun mobeja, mutta kun ei mulla ole intellektiä yhtään, mulla on intellekti vitonen, eli se on se nyt alin numero, mitä se voi olla, niin noin mun skillit kaikki, niin kuin syö kaikki action pointit, tai sitten ne ei ollenkaan toimi. Nyt saa taas vähän muistella, miten tää peli toimii. Mun olisi pitänyt tehdä vittu Warlock, eli witchcraft ja tulitaijat. Siis summonerit on varmaan parhaat tässä pelissä. Koska ne on ne vitun lemmikit, hän on ihan vitun, ihan vitun hyödyllisiä. Se on yhden, toi ihan eka kuvasti on just, että tol Headless Nick. Eiks tää sulla on? Tää on varmaan se kaveri. Toihan ihan selkeästi tollaan vittu leikattu pää, jos kattoo niinku zoomaa. Mitenköhän ton saa niinku tosta silleen, et ei sitä voi vaan ottaa sit. Se silleen. Mä puhun tolle ukkelle. You then take a seat, prepare to laugh your head off, cry your eyes out and teeter the edge of your seat with the original tale from Stefan, the talking severed head. Tell me about the talking head. That's right, a talking head. And he doesn't just talk, he'll weave your yarn so fantastic you'll be begin to hear just one more. And just one more. It's quite a story how I found it too. Ah, yeah. Let's hear the story. I obtained this curio by some rather sensational means. You see, I was diving in search of a rare medical sea herb. I volunteer at the local children's apothecary on weekends. In the shallows around Sisiel own black cave, when I spotted something amazing. The chest belonging to the fabled Captain Firebeard, the most prolific pirate of the days of old. Thought the chest was stuck fast, I summoned a swell of great strength and prized it free from the ancient rock.
I had the treasure of a lifetime in my very hands, but then, slurp gulp, I was swallowed by an ornery kraken that seemed to appear from nowhere. In the hubbub, I lost hold of my prize and watched it sink to the bottom of the beast's cavernous belly. Still, I feared only for a moment that all was futile. Before my mind's eye swarmed the faces of the many war windows and leprotic orphans who would be lost without my charitable support, and I knew I had to leave. Grabbing fast. Grabbing fast the hilt of cutlass that floated by just that moment, I summoned all my strength to slash a great gash in the creature's gut, freeing myself from my would-be tomb. I swam as quickly as I could, first to the surface and then to the shore. It was there, along the rocky beach, that I tripped over the stalking head. Strange, isn't it? Eikö se, se varmaan oli se loppubossikin, sellainen vissi just se Fireburni? Niin taisi olla. Sitten taas voi vaan kysyä, että tell me about yourself, sit here, have a tip, one shiny gold piece tai 10 shiny gold piece, ja I'll take my leave. Ei niinku vois mitään negotiattaa ton kanssa, että tänne se pää. Täälläkin oli joku kaveri. You there, sit, stay a while, right in front. I'll excite you, I'll delight you, I'll beguile you, I'll besmile you. I'm Cedric the Sensational, and I'm playing to an empty audience. Kyllä. Tell me about yourself. Don't pity me, no sir. Just a few years ago, I was all the singing, all dancing, all sensational darling of the town. People came from far and wide to witness my amazing act. The Reginald came. He brought some fantastic prop with him. Have you seen it? A talking head. Never expected a silly gimmick like that would be my main competition. Tell me about the competition between you and Reginald. It seems even my usually choosy audience has been taken in by that hack a little gizmo. I'm a man of skill, sleight of hand, feats of wit, a pure entertainment. This curio is ruining what used to be an art. And even when there's no crowd to speak of, old Reggie still has at least one fan calling bravo and yee-haw. Sure as the sun sets, that one devotee attracts five more, and those five more all curious about the commotion. I don't know how he inspires such loyalty with less talent contained between his hat and his boots that I've in my crusty kerchief. I'll take my leave. Ei auttanut niinku yhtään. No, mutta tosta me voidaan jotenkin kyllä tehdä kilpailija. Niin, meinaatko, että me saatais taas ihmiset hänen luokkeen? Niin, jos ne vartijat hän ei pystäis, niin sit se varmaan on sen ja faketia. Pelletään pää. Se tarkoittaa sit, että meidän pitäis löytää jotain mahtavaa. Pannaan tää tattitaikuri tanssimaan tohon. Joo. What are you looking at me for? There's a great show going on right in front of you.
at Luke. There stands the world famous Reginald the Entertainer. Better check it out if you don't want to miss the time of your life. Miksi noin kaikki käpsilaimon matkaisi? Jaa. Tää huutaa sillä. Tää mieltä on kysyä. Oh, I'm nothing but your average man taking in the best show I've ever seen. I'm amazed and astounded. For a meager gold coin or two, I can take in this first-rate entertainment all day long. The same show all day, that seems like a bit much. Well, I've stumbled into quite the fine gig. I just let my appreciation for Reggie's work to be known and he slips me a few gold coins in return. My voice happens to carry pretty far. Giselle hears me, Giselle wants to see what the fuss is all about. And let me tell you, this amazing show just can't be beat! Kuulostaa vähän hullulta kaverit. Metkällä Reginald had paid him. Just as in the saman tien. Oliks tommost, haven't you heard Reginald uses a crowd warmer? Why, a person whose sole job is to praise a performance and steer a crowd. A genius invention. No wonder Reginald has had success. I knew his act couldn't have outshone mine on its merits alone. Please, you must hire him from me. Imagine the scowl on that gunman's face when my rightful audience returns to be a must-see event. Mm-hmm. Ehkä pitäisikö meidän niinku palkata nyt se crowd warmeri tolle? Oliko se ihan uutta oppia, niin kuin mä sanoin. Would you be interested in warming up the crowd of for Cedric over there? Well, I don't see why I should. Reginald and I have ground friendly. And you know, in any case, it'd be hard for to pull myself away from this fantastic show! Näköjään kivisaksi paperi, koska tässä on Intimidate, Charm ja Reason. Mm. Olihan mulla nää vitun, siis mulla ei ollut yhtään laitettu näihin charmeihin, että... Muutos jätkinä. Ei olla enää ihan täysin. Perhaps a hard shove in the proper direction will encourage you to move. No vittu, ei ensimmäinen fail. No! Vittu paska, et sä nyt voi käyttää sitä samaa. No ei, ei toi vittu huijaa, haksaa vittu. Sieltä kun ne vittu haksaa vaan kaksi, mitä sä. Niin se on, jos sulla on charmia, niin sit se on niinku... Mulla on nyt esimerkiksi tolla on Intimidate 3 ja mulla on Intimidate 4. Niin se on niinku, että jos mä voitan tai voitan yhden, niin mä saan 4 pistettä. Ja vissiin maksimi voi olla 9, että sä voitat 2 sitten. Hmm. Mistä tos vitusta sä tullit? Mä niin ihan vituiksi toi saatana haksas. Ha! You talk tough, but I bet you can't get a leak of fight in you. I'm happy where I am and that's where I'll stay, thanks. Now if you excuse me, my crowd is getting cold. Saatana haksari pasi. No se ilmeisesti peilatti, koska... Se ei halua sanoa mitään. Mitäs? Sanotaan tolle vai pitää ole vai? Vituiks meni. Vituiks meni. Ei, tolla on nää samat. No. Fuck! Saatana haksarit. Jos tänne quicksee vaan tohon. No mutta ei tää nyt voi mennä tälleen. Sitten toi headless, niin miten me saadaan tää pää nyt tosta? Toi niinku ihan selkeesti feilas. Tapetaan ne kaikki! Vittu, mä oon ihan valmis saatana tappamaan nää mulla. Sit tulee kyllä... Ei täs kyllä koko kylä lähe. Nää guardit tulee tästä selkään ja... En kyllä tiedä, siis tää oli aika bugine. Tai niinku silleen, että vittu ei kaikki kyllä ihan oikeesti loppuun mietitty.
Ah, attitude to Eleanor. Excuse me, but would you mind not handling that? I'll like to keep things just the way they are, if you please. So ardently did he crave blues and gory reds that he ordered the contest. No, mitä? Jaha! Ai, se meni niin... Mitä sehän meni just niinku piti? Jahas, jahas. Otan mennä tyttytyytytytty. Tonne noin ja... No, kai mä ammun tosta vaan lähimpään. Mä chargeen nää kaikki saatana paskeksi. Mä oon ihan vitu pieni levosiinkin, enää meillä mitään maha. Ollaan mitä, me ollaan vittu level... Joku hetkinen. Arja on level 6. No joo, kyllä mä näytän pärjätä. Aamu olikin jouskari. No joo. Läksetäänpä tää nyt sit jouskarilla. Ajattelin, että menen tästä. Täytyy taas vähän kattoo noita. Tai ihan tuo. My turn, bitches! Tuokaa katkoo päitä, saatan! Niin monta kasaa kun vittu saa, nää kolme. Mutta alko sattuu, saatan. Mitäs ne teki? Ai toikin tulee tuolta. No totta vitossa se tulee. Se saa vittu niin selkäs. Mutta mä vedän tosta. Noita kahta. Noin yksi kuoli. Siis menikö se läpi? Siis toi oli toi kimmotus. Aa, mä katsoin, että se nuoli meni niinku vaan ei, läpi. Ei, se kimmotta. Miks ei oo sellaista kykyä? Se olisi jo aika makea. Jos me vaan vittoo tätä expaa näistä saatana. Mm. Ja he vittu pää vaan selittelee tossa samaa kuin jotain, kun me tapetaan näitä. Se on silleen, ei tässä mitään, vaan vedän tätä perusrutiinia tässä. Ai, siinä on vielä yksin sulluun. Se on niinku mut mun sisällä vittu menee. Mä niinku, ei. On niin vitun vaikee. He's inside you. Noni. Hurray. Sitten sitä päätä ei tietenkään saattaisi tippumukkaan. Do re mi fa sol la ti. Excuse me, I'm trying to prepare for the next show. Autographs will have to wait until the end. Tell me about yourself. I doubt I have to tell you that I am the amazing singing Stefan, the only sentient severed head in Sicile. My audience sings my praises from hill and dale. What happened to your body? Oh, that old thing, I reckon. Jos kuestit menee liian vaikeaksi, niin tässä on aina yksi tapa vittu selvitä näistä kuesteista. I reckon I lost it during the shipwreck that did me in. Luckily, we ghosties do not... we do just fine without them. In fact, my show material has never been better. Good riddance, I say. Stefan, eh? I heard your name was Nick. How did you... Oh, did you hear that? How did you hear that name? It's been years since I've thought of myself as anyone other than Sideshow Stefan. I met the ghost of your daughter, Lillian. My darling! Her head is still stuck fast to her body. And you've seen her. Oh, I shouldn't be surprised that my little... Scamp's heart of gold shines true even in death.
Still, I have finally found permanent employment here. Practicing the craft I so love, might not it be the best of both of us if I were to remain and see you were to move joo, on. Joo, jää siihen paikalle, jos me tapettiin, jos niin. Otettu crowdit ja sun saatana kaverit. Joo, kyllä, kannattaa jäädä siihen. Mulla on 2 vaihtoehtoa tässä. Sanot se läpittomata taas, mutta niin. Sorry nyt vaan. Forget the crowd. His head belongs with his body and with his daughter. That much is a no-brainer. I agree, Lillian's waiting around for her father. The least thanks we can give is return to her. I suppose even unfilled artist must know when to put the family first. You're right, I must relinquish the thrill of the crowd for my daughter's sake. Take me to my Lillian, kind knight. I need a moment to reflect. Jaha, sit mä saan valita täältä. Tein kaikkia viattomia. Vai viattomia. Mitäs huijas vettä? Vois kannattaa antaa mun vaattaakin visakset paperi. Muuta tulee vittu kirves. Tää sopii kyllä tähän aika hyvin, Ari. Olisiko tää sopii tähän aika hyvin? It does feel quite good to give oneself to those in need. What? Niin on hyvä auttaa toista. Miten tää nyt liittyy tähän meidän keskusteluun, niin kuin tohon me tapettiin? Niin... Ei se liity tässä nyt tohon questiin. Okei. Niin, eikö hyvä auttaa toista? Se tapettiin juuri kaupungin sotilaat. No hyvä. Joo. Okei. Okay. Sano vaan, your generosity honors are esteemed order. Quite so. Quite so, yes. Sitten mä lähdän tästä jo pienempää. Oh, what happened here? I just don't know. You, buddies. Miten tässä pystyn muuten ne... Nyt täytyy muuta puhua tälleen, eikö sanoa? Tos on... Aha, ei sillä. Vento. Mä ajattelin, että tällä olisi voinut sanoa, että joo, nyt se Reginaldin show ei ole enää. En mä tiedä, miten tossa olisi mun määrittö. Jaksan nyt alkaa miettimään, vaan charkeen päälle. Eikö sulla ollut noita repair-hämmäreitä? Joo. Mä lähetän sulle. Se on nyt paria. Siis en mä tee niillä mitään, en mä tarvi niitä. Aja. Siis en mä tarvi kuvata yhden. Aa, se oli sillä. Yks korjaa kaiken. Okei. Okay. No, tuolla mulla on mikin pää nyt. Inventorissa. Enää ollut vittu. Siis näillä, mitkä on niinku myy jotain kirjoja, ne on aina ihan rahattomia. Ja siis tässä on ihan vitut ihmisistä. Meidän pitää saada niinku leveliä, että nää... kaupat niinku saa uudet stokit ja uudet rahat ja tollaista. Jaha. Hollywood gypsies, tomatoes. No one has a many chasers as a man with many chasers. Toinkin mä voisin kyllä tappaa tosta. Ei saa tappaa. Kyllä. Ei. Hieno mies. Vittu, vähintään ton vittu tomatoes. Ei! Hollywood chipsies, tomatoes. Missä se oli nyt se mesta, mihin pitää toi pää viedä? Ei mitään muistikuvaa. Se oli... mä tajan muistaa. Se oli niinkun... Me mennään tonne satamaan ja sit sieltä pohjoiseen. Ja... eikö siellä ollut semmonen luola? Kyllä kai. Ainakin minä mä muistan sen.
se on helppo tehdä sillä VASD:llä, niin siirrät vaan kameran jonnekin eteenpäin ja niinku mihin sä oot menossa, sit klikkaat sinne, niin sit sä käyt tuon matkan, sun ei tarvi klikkailla tai pitää pohja siirtää. Joo, voi sittenkin tehdä se. Ai, hovi sulkeutu vittu ees. Näin. God damn it. Mä vaan tiedän, onkohan tuolla vielä niitä, mun mielestä, eikö täällä ollut just niitä jotain vitu ansoja, mitkä vansotta sitä tuosta, niin että ei nyt oo enää. Ashes to ashes, dust to dust. Niin, nähä oli tästä tikkujen kohdalla. Se ei vaan. No niin. Ei kai niitä ollut. Joo, täällä se oli tuolla alhaalla noin laiturit. Kyllä, hyvin muistit. Vittu maailman hienoin huone. Joutais ne vielä. So, what's the scoop? Made any progress in retrieving my father's noodle? Noodle? About your father's head. Well, out with it. Did ya find it or not? Or what? I found him, one complete papa, coming right up. Aika hyvin. Well, ain't that just the happiest of all endings? Now father and daughter can finally have the titi-a-titi I've been waiting for. Ha! Titi-a-titi. Niin. What is titi-a-titi? En mä tii. Is that incest? I hope so. Arkku. Katotaas. Täällä on leather bracerit ja sitten on rope. Miks sä käyttänyt letheriä? Marja käyttää letheriä. No mä otan noin ja sit mä lähetän ne. Otan Nekkalle, lähetän ne ja se saa tunnistaa. Eikö se ollut tää meidän tunnistaja? Kyllä. Loremaster. Loremaster sieni Rope. Armori 14, samanlainen armori kuin tälläkin hetkellä. Water resistance 15% movementti 0.86. Elikkä ei nyt välttämättä mikään niin hyödyllinen Rope. Ja lockpicking ja craftingi olisi näissä lisää shouldereissa. Armor rating 6. Katoppa, olisiko Arajalle hyötyä noista. Mulla on dexterity plus 1, teilläkin näissä plus 1, lockpicking plus 1. Mä en oikein, en mä craftaa tuolla mitään. No, no sit saa myydä. Mulla on jotkut cloud bootsit. Katos tuolla Johannelle, että onko ne hyvät. Mm-hmm. Jostain tommoista. Identify jotain. No joo, täällä on vitsi valkoiset kengät. No niin, mikä pickpocketin plus yksi? Pickpocketin plus 1, Lucky Charms plus 1, Earth Resistance 10%, Air Resistance 10%. Ihan samalla, että jos sä laitat valkoiset. Mm. Pannaan ne. Tatti, tatti taikurille. Magic. Magic.